Oli aivan mahtavaa, kun pyydettiin. Nämä sovitteluolohuoneet on itsellekin ollut tosi tärkeitä tapahtumia, niin olin oikein otettu, että pääsin tänne puhumaan, kun olen ollut tosi paljon osallistujana ja sovittelu on kyllä semmoinen sydämen asia. No tähän vielä ihan tämmöisen käytännön välihuomioon laittaa, niin tosiaan meillä on tämmöinen ajatus, että me tallennetaan tämä ensimmäinen puoli tuntia, missä me keskustellaan Miian kanssa tästä aiheesta, ja sen jälkeen on tarkoitus laittaa sitten porukka pienryhmiin, missä pystyy vähän enemmän pienessä porukassa juttelemaan, sitten sen jälkeen avataan pienryhmät ja sitten pystytään vähän yhdessä vielä jakamaan, mitä ajatuksia siellä ryhmässä tapahtuu. Eli tiedoksi kaikille, jos eivät halua, että näkyvät tai näin, niin tiedoksi, että tällainen on. Me hyödynnetään jossain vaiheessa. Meillä on iso organisaation uudistus menossa ja nettisivuja päivitetään, niin sinne tullaan sitten hyödyntämään näitä, niin vähän sitten tietynlaisena tietopaketteinakin sitten, että jotka ei päässyt paikalle, niin pääsee sitten sieltä tallenteista sitten näkemään myöhemmin. Mutta tosiaan, me tässä aikaisemmin tavattiinkin Miian kanssa ja juteltiin kaikkea maailman ajan väliltä, että mitkä asiat meitä koskettaa tässä työehtosovittelussa. Ja se, mikä kärki oikeastaan tänään on se, että kun mietitään sitä työehtosovittelua, niin usein se fokus on just siinä, että konfliktit on tosi stressaavia. Ihmiset tulee siihen tilanteeseen tosi jännitteisestä taustasta, on pitkiä haasteita, saattaa olla työyhteisössä. Me usein puhutaan siitä, että ne on että just niistä, ketkä siellä on siellä sovittelussa. Mutta sitten se toinen puoli usein, että mitä se sovittelija siinä, minkälainen kokemus se koko prosessi on sille sovittelijalle, minkälaisia tunteita siellä käydään läpi, mitä taitoja tarvitsee, niin usein niin tällainen, tämä puoli jää pimentoon ja siksi mä halusin oikeastaan niin kuin Miian kanssa nyt tänään keskittyä just siihen, että mitä se on se sovittelijana toimiminen, mitä se vaatii siinä nimenomaisessa tilanteessa, mutta mitä se muuten vaatii, miten voi kehittää itseensä ja pitääkö olla joku tietynlainen tyyppi, että sitten voi onnistua sovittelijana. Eikö näillä mennä, Milja? Mennään näillä. Laitatko sä sen jaon, niin mä kerron hiukan. Sovittiin niin, että... Joo. Sovittiin, että kerron niin kuin hiukan itsestäni sen verran, että tiedätte vähän, että mikä se tausta on, mistä mä puhun näistä asioista. Eli mä oon toiminut rikosten sovittelussa vuodesta 2007 vapaaehtoisena. Olin 7 vuotta siellä töissä ja sitten siirryin siitä tehtävästä Turun kaupungin HR ja toin sovittelun mukanani. Ja silloin lähdettiin kehittämään, että oli tehty kokeiluja sovittelusta, mutta haluttiin semmoinen oikein niin kuin selkeä malli, että miten me Turun kaupungilla niin kuin sovitellaan. Ja me ollaan lähdetty liikkeelle niin kuin useammasta näkökulmasta kerrallaan, eli siitä, että kaikille Turun kaupungin työntekijöille kerrotaan hiukan, että mitä on semmoinen työote, joka on sovitteleva, miten niitä sovitteluelementtejä voi käyttää ihan arkityössä työkavereiden kanssa, ja sitten kollegojen kanssa ja esimiesten kanssa, ja miten me koko organisaatio voidaan toteuttaa niitä menetelmiä. Tarjotaan luennot kerran vuodessa kaikille. Sitten meillä on sovittelevan työotteen koulutusta, ja siitä sitten halutessaan voi jatkaa vielä vähän lisäpäivää ja lähteä meidän sovittelijapooliin mukaan. Ja meillä on 2 koordinaattoria tässä sovittelussa, on niistä toinen, ja sitten meillä on noin 20 sovittelijaa. Ja sitten sovitteluja meillä on noin 20 joka vuosi. Laitan vaan seuraava. Tähän nyt kiteytetysti se, että mitä mä ajattelen, että miksi on hyödyllistä se, että se on niin kuin sisäinen sovittelu. Niin se on se, että se sovittelu näkyy organisaation toiminnassa. Aika moni tuntee jonkun, että hei, no mä muistankin, että se mun entinen työkaveri oli semmoinen sovittelija. Tai sitten kun meillä on niitä ihmisiä siellä sisällä työyhteisöissä, niin he muistaa vinkata, että no mutta voisiko tässä käyttää sovittelua? Tai sitten he osaa myös niin kuin salaa sovitella siellä työpaikoilla, eli käyttää niitä menetelmiä
niissä omissa työyhteisöissä, kun tulee erilaisia tilanteita. Sovittelijat on myös yksi meistä, eikä ketään ulkopuolisia asiantuntijoita, niin se on semmoinen yhteisöllinen asia. Me yhdessä sovitellaan. Me ollaan ihan tavallisia, mutta tullaan ulkopuolelta ja sovitellaan. Koulutuksia pystyy järjestämään aika laajasti eri toimijoille, koska on siellä sisällä. Ja sitten kun niistä konflikteista puhutaan, niitä opitaan ymmärtämään, niin ennaltaehkäisy toimii paremmin. Ja sitten myös jos me ymmärretään hiukan konfliktien hallintaa, niin me ollaan ehkä valmiimpia miettiä sitä, että tätä pitäisi ehkä selvitellä. Tästä pitäisi jutella. Kynnys ottaa yhteyttä sovitteluun ja sovittelukoordinaattoriin on tosi pieni. Eli ihmiset kyllä uskaltaa mulle soittaa ja kysyä, että meillä on tämmöinen tilanne, kantsisiko minun vielä itse yrittää, tai tälleen me ollaan yritetty, mitä nyt kannattaisi tehdä. Ja sitten voi olla, että vähän konsultoin, että mitä tehdä, tai sitten, että no nyt näyttää siltä, että olette itse tehnyt jo niin paljon, että otetaan juttu tänne sovitteluun. Meidän sovittelijat, kysyin heiltä, miksi he tätä niin kuin tekee, kun he saa niin kuin sen saman palkan ja he tästä tykkää ja he tätä tekee ja he haluaa osallistua, niin he kokee, että he saa rikastusta omaan tehtävään. Ja he kokee semmoista merkityksellisyyttä ja mielekkyyttä ja tämä ryhmä koetaan myös tosi tärkeänä. Ja toki se, että se mitä tämä sitten maksaa on se, että siihen menee meidän kaikkien työaikaa, mutta meidän ei tarvitse niin kuin ulkopuolelta ostaa palvelua. Niin nämä on ainakin meidän mallin hyötyjä. Ja sitten vielä ihan lyhykäisyydessään seuraavassa diassa on se, että miten se meidän prosessi toimii. Eli ensin tulee esitiedot, mistä on kyse, selvitellään. No, sen verran selvitellään, että lähijohtaja ei voi vaan tuupata meille kaikkea, vaan pitää itse yrittää ensin. Suunnitellaan sitä prosessia, tavataan aina osapuolet erikseen, tulee kuulluksi, luodaan kohtaamiselle edellytyksiä, tuttuja asioita varmasti teille, kun olette kanssa sovitellut. Sitten on yhteinen tapaaminen, niitä voi joskus olla useampia, joskus erillistapaamisiakin on useampia. Mennään sen mukaan, miten osapuolten tarpeet näyttää. Laaditaan sopimus mahdollisimman konkreettisista asioista, sitten järjestetään seurantatapaaminen. Ja sovittelijoiden kanssa tavataan muutaman kerran vuodessa ja myös pohditaan, että mitä ollaan niin kuin yhdessä opittu. Ja sen lisäksi he saa aina soittaa mulle ja mä soittelen heille ja me yhdessä niin kuin pohditaan ja reflektoidaan ja mietitään, että mitä sovittelussa on tapahtunut ja mitä sovittelijat on tehnyt ja mitä voisi ehkä seuraavassa tapaamisessa ottaa huomioon ja onko se ollut joku semmoinen tärkeä asia, mitä voisi yrittää, mitä siinä sovittelussa voisi tehdä. Ja toki myös se, että kun tuossa oli just Jenni alustuksessa, että miten ne sovittelijat, niin myös autan sovittelijoita semmoisten, voi ei, tuleeko tästä yhtään mitään hetkien yli, koska mun mielestä kun on sovittelijana niin kauan toiminut, niin niitä hetkiä kyllä aina välillä tulee. Että tarvitaan semmoista uskoa prosessiin ja siihen omaan sovittelijana toimimiseen. Mä oon niin kuin siinä vahvana tukena heille aina tarvittaessa ja joka välissä. Ja toki sovittelen itsekin edelleenkin aika paljon. Mutta siinä hiukan taustaa ja sitten päästään keskustelemaan. Joo. Saanpas mä tästä pois. Mä olisin voinut näyttääkö pitää tuon edellisen kuvan oikein, mutta mietin heti tuota prosessia, että sehän voi olla aika pitkäkin. Ja sä olit siinä maininnut just, että luottamusta pitää rakentaa, pitää olla, Siinä puhuttiin niin kuin monia asioita, mitä siinä pitää hallita siinä prosessin aikana, niin minkälaisia sovittelijoita sä haet siihen porukkaan? Asetatko sä jotain toivomuksia jollekin osaamiselle tai tyypille tai jollekin? Mikä on sun mielestä oleellista hyvälle sovittelijalle? Joo, varmasti. Siis tosi erilaiset ihmiset voi olla hyviä sovittelijoita, mutta mitkä on semmoisia sovittelijahelmasyntejä, mistä on ainakin sit tärkeä niin kuin oppia pois, on se, että jos on hirveä tarve ratkaista asioita itse,
niin se on vähän huono, että jos on semmoinen ajatus, että mä oon niin hyvä ratkoa ongelmia, että mä olisin hyvä sovittelija, niin se voikin olla semmoinen haaste, että täytyy pystyä pidättäytymään siitä, että tulee tosi nopeasti itseltä se ratkaisu. Se on ainakin semmoinen, mitä pitää pois oppia. Tai sitten jos on hirveä tarve opettaa ihmisille, että miten niiden tulisi käyttäytyä, niin se ei ole tietenkään sovittelijana hyvä. Et sovittelijana täytyy oppia asettumaan niin kuin taustalle ja antaa niille ihmisille se estraadi. Ja yksi, mikä on tosi semmoinen ehkä haastava asia sovittelussa, on se, että jos on kova tarve niin kuin kontrolloida asioita tai tietää asioita ennalta, että nyt kun mennään siihen tapaamiseen, niin mitä siellä sitten tapahtuu ja mitä me sanotaan, niin se on aika iso haaste sovittelijana, koska se on koko ajan sitä ihan tyhjää hyppäämistä. Ja just hämmentävää, että jos mä muodostan jonkun ajatuksen erillistapaamisissa, että näin tämä tulee menemään, niin ihmiset voi kumpaavaan suuntaan aivan täysin yllättää. Yksi sovittelu meillä oli, missä mä ajateltiin kummatkin, kun lähdettiin, että oli kyllä niin jotenkin lukossa se yksi ihminen, että ei kyllä varmaan mitään tuu. Ja sitten kun me mentiin yhteistapaamiseen, niin me kyseltiin sovittelijaparin kanssa pois lähteessä, että olihan se sama ihminen, että eikö se ollut ton näköinen, että tommonen tumma tukka, koska hänen koko olemus oli niin paljon muuttunut. Ja me ei niin kuin ikinä oikein tiedetä, että vaikka me asettaudutaan jotenkin siihen, että no nyt niillä oli kaikki aika hyvin, niin me varmaan siitä jatketaan, tai olipa kauhea tilanne, varmaan siitä jatketaan, niin se voi olla jotain aivan täysin muuta, sit kun me mennään seuraavaan tapaamiseen. Sellainen yllätysten sietokyky. Onko mitään, mitä voi kontrolloida tuon prosessin aikana? Mitä pitää? Joo, no on paljonkin, ainakin itseään ja omia niin kuin tunnereaktioitaan, niin niitä täytyy pystyä kontrolloimaan. Että ei sovittelijan tehtävä ole siinä alkaa niin kuin tunteella reagoimaan. Totta kai joskus voi vaikka vähän herkistyä jostain asiasta, mitä joku osapuoli sanoo, mutta pitää kuitenkin muistaa, että se on niiden ihmisten asia. Ja aina on riskinä, että jos hirveästi reagoi tunteella, niin sitten se menee puolueellisuuden puolelle. Eli niin kuin itseään täytyy kyllä kontrolloida. Ja sillä tavalla mä sen niin kuin tiivistäisin, että sovittelija vastaa prosessista ja osapuolet sisällöstä. Ja ne ei niin kuin saisi mennä sekaisin. Eli sovittelijan täytyy kyllä kontrolloida sitä, että millainen se prosessi on. Ja prosessiin kuuluu vaikka ne tietynlaiset teemat ja kysymykset, mitä me kysytään. Ja joskus myös semmoisen niin kuin ihmisten rajaaminen. Nyt meidän täytyy muistaa, että jutellaan kuitenkin niin, ettei kenellekään tule niin kuin huono olla siitä, että kaikki pystyy olemaan tässä tilassa. Niin semmoista voi joskus joutua kyllä kontrolloimaan. Miten te, kun teillä oli Turussa just tämä tapana, että käytte myös sitten just niin kuin jälkikäteen näitä ja keskustelette, niin onko siellä paljon noussut tämä tämmöinen niin kuin tunteiden hallinta? Onko tullut jotain erityisesti jotain hankalaa, tai ehkä sullakin tullut sun sovittelijan roolissa vastaan? Joo, kyllä mä ajattelen jotenkin niin, että jos mä väittäisin, että ei koskaan tule, niin olisi kaksi vaihtoehtoa. Mulla on täydellinen tapa kieltää kaikki itseeni liittyvä, tai sitten mä olisin jotenkin ihan täysin tunteita vailla. Että se on ihan väistämätöntä. Että joskus kun on sovittelussa, niin joku osapuoli voi olla vaikka niin kohtuuton, että mua niinku ihan hirveästi alkaa itseänikin ärsyttää, että ei kukaan voi olla noin kohtuuton, niin kuin ihan tosissaan. Mutta se, että mun pitää silti pystyä kohtelemaan häntä samalla tavalla. Tai sitten joku ihminen herättää, niin kuin, hänessä on jotain, mikä muistuttaa mua jostain toisesta ihmisestä, tai joka jotenkin herättää mun myötätuntoa ihan tosi paljon ja voimakkaasti. Niin silloin pitää myös olla tosi tarkkana, että nyt tämä ei, niin kuin, että nyt tää ei ole näkyy musta. Ihmisethän voi myös, kun ihmiset on niin erilaisia, kun he tulee sovitteluun, että joku on semmoinen, joka osaa aina puhua ihmiset puolelleen,
mutta voi olla vähän paha tarkoitus. Tai sitten voi olla ihminen, jonka on hankala ilmaista asioita ja joka ei osaa niin pelata semmoista myötätuntopeliä, mutta hänellä on kauhean hyvä tarkoitus. Niin meidän pitäisi olla aina aika tarkkana, että me ollaan pysytään tosi neutraalina eikä lähetä kenenkään puolelle, eikä anneta niiden omien tunteiden viedä, koska silloin meitä lähdetään viemään. Miten se osoitetaan sitten semmoista niinku neutraaliutta? Mitkä on semmoista niinku tärkeimpiä asioita siellä sitten? Että luodaan se semmoinen puolueeton olo sitten osallistujille. Joo, toi on kyllä tosi tärkeä kysymys ja aina miettii. Tuossa ei koskaan tule valmiiksi, koska se on niin semmoista veteen piirrettyä viivaa. Et miten esimerkiksi, jos erillistapaamisessa ihminen kertoo siitä, että miten paljon hän on kärsinyt, niin et osaa sen jotenkin sanoa, että ikävä kuulla, että sulla on tommosia kokemuksia. Tai tosi tarkoilla sanavalinnoilla esimerkiksi, etten mä sanoisi vaikka, että ikävä kuulla, että sulla on tehty noin. Tai siellä on hirveän semmoisia hienovaraisia asioita, mistä ihminen voi napata, että hei, nyt se on mun puolella, että se on samaa mieltä kuin minä. Ja joskus, jos mulla tulee semmoinen olo, että mun täytyy oikein sanottaa asioita ääneen, niin sit voi sanoa, että hei, onpa kyllä tosi ikävä kuulla, että mä kuuntelen tällä samalla tavalla teitä kumpaakin. Että jollain tavalla sanottaa sen ääneen, että mä kuulen teitä molempia. Ja joskus ihan on sanonut, että on tässä ihan puolueettomana vielä sitten, jos tulee semmoinen olo, että nyt ettei tämä mun myötätunto vaan mene sen puolelle, että hän ajattelisi, että mä oon hänen puolella tässä asiassa. Paljon sellaista tasapainottelua siellä niin kuin läpi prosessi. Ja silti joku voi kokea, että mä oon ollut puolella. Tai ja sekin mun täytyy hyväksyä. Mitä on. Joo, kaikkein hämmentävintä oli semmoinen tilanne, että meillä oli sovittelu, jossa mä jouduin aika paljon rajaamaan yhden osapuolen toimintaa. Että hän lähti jo semmoisilla aggressiivisilla kierroksille ja vähän sillä tavalla puhua, että se ei ollut enää asiallista. Ja mä jouduin häntä rajaamaan. Ja sitten tuli, että nyt on puolueellisuuden kokemus ja mä olin aivan varma, että se on tämä henkilö, jota mä oon rajannut tosi paljon. Ja se olikin tämä toinen henkilö, joka koki, että mä oon ollut tämän puolella, jota mä sitten taas olin omasta mielestäni tosi paljon rajannut ja pelkäsin, että hän jo ajattelee, että mä en ole hänen puolellaan. Että no joskus vaikka kuin yrittää miettiä, niin ne voi todella hämmentää, että mistä se kokemus on syntynyt. Että jotain mä en ole osannut nähdä. Täällä nousi jossain vaiheessa joku kysymyskin. Mikä se oli? Tulla niin paljon näitä ja kysyä. Voidaan näitä vielä sitten. Oli ihan lopussa Päivi kysyä, että voitko Miia vielä kiteyttää, että mitä kaikkea koordinaattori tekee Turussa? Joo, hyvä kysymys. Eli mä oon se, joka kouluttaa meidän sovittelijat ja tosiaan otan niitä juttuja meidän eri puolilta kaupunkia, eli lähijohtajat voi lähestyä mua, että hei, meillä on tämmöinen konflikti tai työsuojelu, voi lähestyä työterveys tai sitten ihan työntekijät itse. Meillä on semmoinen työhyvinvointiapunappi, mitä voi painaa ja saada apua kaikenlaisiin työkyvyn ja työhyvinvoinnin haasteisiin, niin sitä kautta ihan työntekijätkin voi ottaa yhteyttä. Ja toimin semmoisen yhdyshenkilönä, että sitten mä ehdottelen sovittelijoille, että voisitko nyt ottaa jutun, ja jos he sopii, niin sitten kerron hiukan, mistä on kyse, ja sitten säilytän meidän sopimukset. Ja tehdään myös vähän semmoista kyselyä sitten jälkeenpäin lähijohtajille, että hei, no miten nyt on mennyt, ja onko tilanne rauhoittunut, kun sovittelu on jo ohi.
edistää arvokasta seurantaa. Joo. Toi on tosi hyvä. Mä oon kirjoittanut tänne vihkoon, niin me silloin keskusteltiin, juteltiin vähän kaikista aiheista, että mikä meitä koskettaa tässä teemassa, niin sä nostit musta tosi kivasti silloin sen haastavan aiheen, että ne sellaiset syyllisyyden tunteet, mitä sovittelija saattaa kokea, just siitä, että kaikki ei vaan niin kuin mene. Kyllä. Joo. Ja mä ajattelin, että se on niin kuin semmoinen ikuisuuskysymys, että miten niin kuin tietää, että onko tehnyt oikein. Että me ollaan ihmisten kanssa tekemisissä ja me ollaan ihmisten haastavia asioiden kanssa tekemisissä, niin pelkästään jo se, että me ollaan se henkilö, joka ottaa ne asiat esiin, niin se on jo niin kuin, tai eihän me nyt tavallaan oteta niitä esiin, vaan ne osapuolet itse ottaa, mutta me niin kuin mahdollistetaan se tilanne, että tässä nyt keskustellaan. Niin sekin voi jo tuoda sen tietynlaisen roolin. Mutta se, että mä itse aina palaan mielessäni siihen, että onko mä noudattanut sitä prosessia ja onko mä pysynyt sovittelijan roolissa. Ja jos mä oon niin kuin ne 2 asiaa tehnyt, niin silloin mä oon ainakin tehnyt sen minimin vähintäänkin ihan oikein. Eli se, että jos mulla tulee niin kuin semmoinen olo, että mun pitäisi tehdä jotenkin enemmän, niin silloin mun täytyy aina pysähtyä miettimään, että voinko mä tämän prosessin puitteissa roolissa pysyen tehdä enemmän. Etten mä lähde niin kuin liukumaan pois siitä, että mitä mun sovittelijana kuuluu tehdä. Meillä oli just semmoinen juttu, missä me jouduttiin toteamaan, että ei me voida niin kuin jatkaa sovittelua. Ja se on myös tosi semmoinen niin kuin vastuullinen päätös. Ja ei siitä saisi tulla niin kuin syyllisyys tai semmoinen olo, että mä oon nyt epäonnistunut, vaan se on ehkä onnistuneempi prosessi, jos me ymmärretään lopettaa se ajoissa, kuin se, että me otetaan ihan liian isoja riskejä. Se on hirveän harvinaista, että niin käy, mutta joskus on ihan erityisiä. Minkälaisessa tilanteessa? Tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen aihe, koska tästä harvemmin puhutaan. Tähänkin varmaan erilaisia näkemyksiä ihmisillä, että jotkut saattaa ajatella, että kaikki on ratkaistavissa ja kaikki pitää käydä, mutta onko Turussa tai sulla nimenomaan joku sellainen kulma tähän, että milloin sitten sanotaan stoppi, mitkä on niitä merkkejä? Joo, no kyllä siis mun mielestä se merkki on se, että tuleeko semmoinen olo, että joku ihminen voi psyykkisesti niin kuin vaurioitua. Että hän ei ole niin kuin, joko psyykkisesti itse siinä kunnossa, että hän kestää sen. Sovitteluhan, sehän on mahtava prosessi, mutta se on myös vaativa prosessi. Ja siinä täytyy olla hiukan semmoisia psyykkisiä voimavaroja. Niin se täytyy miettiä, ettei kukaan vahingoitu. Ja mitä tämän yleisellä tasolla sanoisin, että meillä kävi semmoinen tilanne, missä ihmisten niin kuin, yksityisasiat tuli aika paljon julkisovittelussa, joka oli työsovittelu, ja sitten heidän traumataustat meni sillä tavalla ristiin, että ne asiat niin kuin vahvisti heidän molempien traumoja niin vahvasti, että siinä oli semmoinen tilanne, että ei me voida niin kuin jatkaa. Että nyt tässä on, niin kuin, että tässä on se tilanne, että me ollaan työyhteisössä ja meidän pitää ohjata nämä ihmiset niin kuin saamaan apua ja sitten niin kuin työssä palata työhön. Että nyt niin kuin, tätä ei voi niin kuin jatkaa, tätä keskustelua. Onko teillä tapana ottaa ikinä mukaan vaikka esimerkiksi jotain työterveyden puolelta tai psykologiata tai muuta esimerkiksi tähän niin kuin yhteistapaamiseen tai jotenkin osallistuttaa sitten myöhemmin prosessiin? Ei ole tapaamisissa mukana. Mä jotenkin uskon siihen, että mitä vähemmän siellä on niin kuin porukkaa, niin sillä tavalla sitä parempi. Ja sitten kun ei meidän psykologit ole niin kuin sovittelijoita, niin me ei heitä siihen oteta mukaan, mutta ne totta kai aktiivisesti ohjataan osapuolia niin kuin työterveyden palvelujen piiriin ja myös toisinpäin, että hekin ohjaa sit niin kuin,
niin kuin sovittelun piiriin, että hei, että tämä voisi olla sellainen tilanne, mitä voisi sovittelussa ratkoa. No heitän sitten vielä, että onko jonkunlaisia tietynlaisia tapaustyyppejä, joihin sanotte heti, että ei, tämä ei sovi meidän näkemykseen sovittelusta, tai tämä ei ole ratkaistavissa, se on sellaisia. No ei oikeastaan. Se meidän linjaus on se, että se asia pitää olla sellainen, josta voi sopia osapuolten kesken. Eli jos se on, eli tarkkaillaan eniten sitä, että onko se niin kuin työnjohdollinen asia. Että jos kävisi niin, että joku ei vaikka niin kuin suostu tekemään työtään tai jotain osaa siitä työstään, ja sitten lähijohtaja vähän niin kuin väistäisi sitä tilannetta ja olisi, että no menkää sinne sovitteluun, niin siinä kohtaa sanoisin, että ei me oteta. Että totta kai me voidaan ottaa sitten se konflikti meille, mutta lähijohtajan pitää ensin niin kuin tehdä ne työjohdolliset velvoitteet siihen, että se ihminen tekee sen työn, joka hänellä on määrätty ja siinä määrissä, kun hänen kuuluu. Että sen niin kuin työjohdollisia asioita ei voi salakavalasti laittaa sovitteluun niin, että osapuolet keskenään siellä sopisi, että kaikkien pitää niin kuin työnsä tehdä. Ne on ehkä sellaisia, mitä on joutunut eniten rajaamaan. Toki sen jälkeen, kun lähijohtaja on niin kuin tavallaan se oman tonttinsa hoitanut, niin voidaanhan ne sitä sen asian aiheuttamaa konfliktia sitten sovitella. Mutta kunhan se on ihan selvää, että se velvoitus tulee lähijohtajalta eikä työkavereilta. Kerran yritettiin sovitella myös semmoista työpaikalla ollutta kolmiodraamaa, mutta se ei mennyt niin kuin maaliin. Et ei me ole sillä tavalla tarkkaan rajattu. Mä ajattelen vähän samalla tavalla, mitä me rikossovittelussa ajateltiin, että kyllä me voidaan aika matalalla kynnyksellä ottaa kaikenlaisia juttuja niin kuin siihen erillistapaamiseen, että ihmiset tulee kuulluksi. Ja sitten tietysti niin kuin heidänkin kanssa yhdessä pohtii, jos on vähän erikoisempi juttu, että mennäänkö tässä nyt yhteistapaamiseen tai onko sille edellytyksiä tai tuntuuko se oikealta. Koska ei me koskaan oikein tiedetä. Joskus voi olla, että siellä on niitä elementtejä, että ihmiset haluaisi jutella ja niitä löytyy jotain kykyä reflektoida ja siitä tulee se olo, että joo, että kyllä tässä olisi niin kuin yllättävissäkin jutuissa elementtejä sille, että ihmiset voisivat niin kuin löytää yhteisen sävelen sitten kuitenkin. Tavallaan niin kuin mahdollisuus tarjotaan. Mutta varmaan se, niin se pitkä kokemuskin sitten, niin kuin tässä kuulee, kun sä kerrot, että sitä on vaan nähty ehkä, että mitä asioita pitää ottaa huomioon, missä ei ehkä sit kannata mennä eteenpäin ja tosiaan missä vaiheessa on stoppi sitten prosessiin. Mä palaan vähän niin kuin siihen ensimmäiseen kysymykseen, kun mietit, että minkälaisia sovittelijoita, niin onko joku sitten onko sellaisia sovittelijoita ollut, että he on kokenut, että ei tämä olekaan niin kuin heille, että tämä ei toimi mulle, että he ei ole sopivia sovittelijoita siinä mielessä, tai onko teillä tällaista keskustelua käyty nyt siellä porukalla? Joo, siis ei meillä en ole täällä työyhteisösovittelussa meillä päätynyt semmoisiin tilanteisiin, ettäkö ihminen olisi pitänyt miten se sanoisi, ihmiset on itse ehkä saattanut tunnistaa, että tämä ei olekaan mun juttu, ja silloin se on aina helppo ja hyvä tilanne. Tai sitten on tullut semmoisia hämmennyksiä siinä aloituksessa, että onko tämä tämmöistä? Ja mikä se on se, että eniten, mistä te keskustelette, mikä nousee teillä siellä niin kuin jälkikeskusteluissa? Just siihen, että mikä tässä on yllättänyt eniten ja mikä teitä eniten puhuttaa siellä? No ehkä just se vähän semmoinen, että miten konfliktoituneeksi tilanteet voi ihan tavallisten aikuisten työntekijöiden väliin mennä. Niin se hämmästyttää ihmisiä, että miten se voi olla vaikeaa sitoutua, että sanoo moikka, kun näkee. Niin se, että miten pahasti ihmiset voi konfliktoitua, vaikka he on ihan tavallisia työssä käyviä ihmisiä. Niin se on se, mikä aiheuttaa hämmästystä. Ja
ja sitten tietysti, jos on itse vähän semmoinen sovinnollinen ihminen, eikä osaa niin kuin nähdä sitä, että mä nyt työpaikalla noin toimisin, niin se voi niin kuin hämmentää, että millaisia asioita meillä voi oikeasti ihmisissä herätä, kun me jotenkin oikein kunnolla konfliktoidutaan. Tuleeko sovittelijat siis aina niin semmoisesta niin kuin harmonisesta työyhteisöstä sitten, vai se yllättyy, vai onko tämä se päätelmä? No ei sentään varmaan. Ja kyllähän monet sitten tietysti tunnistaa, että onhan mullakin ollut silloin joskus aikaisemmin työkavereita, jotka oli niin riidoissa keskenään. Mut joo, mä luulen, että se on siinä, kun siinä sovittelussa niin paneudutaan siihen ja ihmiset avaa niitä asioita, niin sieltä voi tulla niitä yllättäviä, että miten syviä asioita ne niin kuin voi olla. Et ehkä itsekin ajattelin, niin kun siirryin rikossovittelusta työyhteisöasioihin, niin mäkin ehkä jotenkin ensin ajattelin, nyt aivan väärin tässä kohtaa tiedän, että ne on jotenkin niin kuin helpompia asioita tai vähemmän syviä asioita tai että ne ei ole jotenkin niin semmoisia henkilökohtaisia ja konfliktoneita ja kipeitä asioita. Mut siinä mä olin ihan väärässä, että nyt mä oon kyllä ymmärtänyt ja huomannut, että ne on hyvinkin kipeitä asioita ja pahimmillaan johtaa sairaslomiin ja ihan vaikka ennenaikaiseen eläköitymiseen. Että kyllä ne on niin kuin tosi isoja juttuja. Joo, että sun on kääntynyt ihan päälailleen nyt niin kuin ymmärrys ja mielikuva näistä työyhteisön haasteista. Kyllä, joo. Tulee Päivi kysyy tosi hyvän, että osaatko antaa jotain vinkkejä, että mistä tunnistaa, että henkilö ei osaa reflektoida. Sehän on ihan super tärkeää, jotta pystytään menemään eteenpäin siinä. Jonkunlaista ymmärrystä pitäisi syntyä niin kuin toisenkin näkökulmasta. Niin, mitä sä sovittelijana ajattelet? Niin, no varmaan siinä kohtaa ainakin, no toki hänen tarinasta aina kuulee, että jotkuthan ihan kertookin, että no mutta olisin mä itsekin sit voinut siinä toki, niin kuin, että he jo tuo sitä siellä esiin, mutta jos me ollaan siinä yhteistapaamisessa asti ja sitten niin kuin, että no mitä sä nyt Mia ajattelet, kun Jenni kertoo, että miltä hänestä tuntui. Ja siinäkään kohtaa ei herää mitään semmoista reflektiopintaa, niin silloin se on hankala tilanne. Että kyllä mä sitä niin kuin reflektioa aina yritän saada aikaa sillä tavalla, että mä heittelen sitä palloa välillä. No mitä sä siitä ajattelet, mitä Jenni kertoi? Tai miltä se tuntuu, mitä Jenni äsken sanoi? Mutta siinä yksilö... Niin, sano jo, puhutaan päällekkäin, niin sano vaan. Joo, että siinä yksilötapaamisessahan sen huomaa sitten vähän siitä just, että miten millainen se tarina on. Että onko se tarina vaan minusta lähtevä tarina vai onko se semmoinen, mikä ottaa huomioon vähän ympäristöäkin. Mutta sekin voi muuttua toki, että jos mä pääsen yksin oksentamaan asian, niin se saattaa tulla tosi minä-näkökulmasta. Mutta sitten se voi olla yllättävääkin, että kun tulee se yhteistapaaminen, niin se reflektio on tapahtunut sillä välillä. Ja sitten sieltä tuleekin ihminen, joka on valmis kuulemaan ja niin kuin valmis ottamaan muidenkin näkökulmat huomioon. Et ei se vielä, jos se erillistapaaminen on semmoinen, ettei nyt ota toisia ihmisiä huomioon, tarkoita sitä, etteikö yhteistapaamisessa voisi ollakin jo ihan kyvykäs siihen. No on parhaimpia noin, mitä näkee tavallaan tietynlaisia semmoisia niin oppimis- ja muuttumisprosesseja siinä matkan varrella. Ja jotenkin haluaisin ajatella, että siinä on niin sovittelijallakin tosi paljon mahdollisuutta just niillä, niin kuin annoit just tavallaan, että siinä vähän antaa syötteitä ja tietynlaisen kysymyksen asettelulla niin voi herätellä toisessa sitä tapaa, että ehkä voi katsoa vähän toisen näkökulmasta, että tavallaan siinä voi nähdä niin tuommoisia hienoja kehittymistarinoitakin kyllä. Teppo kysyy tuolla noin, että tuleeko noissa tällä keisseissä niin vastaan tämmöiset valtaepätasapainot, että tämmöistä esihenkilön alaista ja sitten niin kuin kilpailut, tässä on esimerkkinä henkilöiden tai projektien väliset, niin onko nämä semmoisia niin kuin teemoja taustavaikuttajia siellä? No voi olla.
kyllä. Ja esimerkiksi nyt meillä oli yksi semmoinen sovittelu, joka ei oikein johtanut mihinkään, mutta siinä yhtenä elementtinä oli taistelu tietynlaisista työtehtävistä. Niin se on niinku semmoinen, että siinähän ei kukaan sit oikein anna periksi. Ja siinä on ainut vaihtoehto sitten, että lähijohtaja ne niin kuin jakaa ne tehtävät. Että semmoisissa voi olla, että se koko keskustelu klikkiytyy, koska ihmiset haluaa jotain, niin ei he niin kuin silloin sitten oikein ollut valmiita antaa periksi. Lähijohtajia meillä on sovittelussa niin, että on lähijohtaja ja työntekijä. Meillä ei ole esihenkilö, vaan meillä on lähijohtaja. Se voi olla vähän hämmentävä termi, mutta meillä käytetään sitä termiä. Niin niissä joissain näkyy valta epätasapaino. Meillä on aina tietysti seuraava lähijohtaja niissä mukana, mutta valta on niin jännä asia, kun se voi olla niin kuin semmoista asemaan perustuvaa valtaa tai sitten se voi olla semmoista niin kuin henkilön olemassaoloon liittyvää valtaa, niin on meillä sitten ollut semmoisiakin, missä on lähijohtaja ja työntekijä ja henkisesti se lähijohtaja on kyllä ihan nurkkaan ajettu siinä tilanteessa, että kyllähän niin kuin kaikenlaisia voi olla. Tietysti niissä joudutaan aina miettimään tarkemmin, että jos on niin kuin lähijohtaja-työntekijä-asetelma, että miten me sitä tasapainotetaan. Ja sitten se riippuu just niistä henkilöistä, että millaisia on sitten myös persoonana jotenkin siinä ilmaisussaan ja siinä, että miten he ottaa tilaa ja onko he niin kuin alistuvaisia vai ei, niin sillä on tosi iso merkitys siihen. Oi että. Mä luulen, että meillä on 16.40 meidän kello ja mä luulen, että tässä on aika laajasti annettu nyt syötteitä pienryhmiinkin. Voisi ottaa vielä, voisi varmaan tallennuksen laittaa pois sieltä, mutta mä vielä